teille kerrottavaa. Olen löytänyt tänään morsiamme. Ei, Derek, ei! Vitkutusta! Esittelen hänet teille kauniin valtakuntamme tulevana kuningattarena. Ja todistaakseni rakkauteni häneen, vannon valan muita väkevämmän. Kaikkia maailman voimia väkevämmän valan. Teidän edessänne ja koko maailman edessä. Vannon ikuisen rakkauden valan. Odetelle. Teitä tule käymään sääliksi. Tervehdys, pikkuprinssi. Kuka olet? Ja vannoit rakkautta toisille. Mitä sinä oikein horiset? Hän on Odette. Ei ole Odette. On minun. Sinäkö? Sinä olet täällä voimaton. Vannoin valan. Valan ikuisesta rakkaudesta. Sinä vannoit valan kyllä. Se oli ikuisen kuoleman. Vala. Odette! Olisit jättänyt minulle. Hän kuolee nyt. Odette! Odette! Hänen voimansa hupenevat pian, pikkuprinssi. Ei! Jotain on pialla. Kiirehdä, pikkuprinssi. Niin saa nähdä hänet vielä viimeisen kerran. Taida selvitä. Tänne päin, Odette. Sinnittele, tyttö, jaksa kyllä. Kuolla! Vai uhkailet? Älä
sinulla on voimaa. Sinä teet sen! Vain jos voitat. Minut. Se suuri eläin. Veto eläimen puolesta. En anna hänen kuolla. Derekin jousi! Uit järven pohjalle ja rakastan sinua.